niin sanotusti ruma, kun se on niin hieno. Liian hieno minulle. Vielä ottaa kaverille viesti, että ei häiritse kuvaan. Oho. Miksi sä semmosia turhia viestejä spämmät niille? No, kun mä haluun kiusata niitä. Mitä sä luulit, Excel? Turhaa spämmäystä. Kyllä. Haksta spam. Meidän tie kyllä menee vähän eteen mun rakennelmia ja laajennuksia. No sä pystyt siirtämään sitä tietoa. Me ollaan tässä soihtu juttu, mitä joku sanoo, kun mulla ei nyt silloin tullut viimeksi mieleen sitä. Nee. Mä en kyllä muista, että kuka sitä ehdotti. Ui saatana, tähän, tässähän oli tämmönen hakspaikka. Taisi jopa olla useampikin henkilö, joka sitä sanoi. Toi saatana tuntuu olevan nyt mulla joka sanassa, niin... Härsyttää suoraan sanottuna. Ai mulla olisi ollut täällä noita valmiiksi. No, niin sitten pitää hiihtää katolla. Mä tarvitsen tikkaat. Okei, tää talo saa tehtyä tikkaat. Mun pitää vähän kikkailla tuo mudan kanssa tuonne katolla. Tehdä sinne semmonen pieni soma, arvaa mikä Excel. Noe. Jos mä teen sen tähän kohtaan, niin sitä tulee vissi ihan nätti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kyllä. Se kun tässä saisi jotenkin cobwebia kerättyä vielä, niin se olisi täyttä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tuohon viereen pitää ottaa. Titititintirin. Mites mä tän teenkään? Tarvitaan lisää puuda. Ops. Tää vaatii kovaa suunnittelua. Munkin talo. Kaikkihan nyt tietää, että Excel tekee hienompia taloja kuin joku. Niinhän niissä descriptioneissa lukeekin, että Excelin talo nousee korkeuksia ja oppii vasta rakentaa perustuksia. Ainakin kahta niissä... Kahta paille. Joissakin videoissa luki. Se ei ollut kovin paljon paille enää. Sitten pitäisi olla vaan iso graveeli esiintymä ja mennä hakkaa graveelia. Maanalta sitäkin varmaan löytyy. No, mä ajattelin tehdä polun, katon meidän talojen välille. Siis meidän talojen välillä on polku, mut siis tän... Meidän kivikuution välillä. Kivikuution välillä? Mm. Mikä se on? Se meidän äärimmäisen ruma rakennus siinä, kun tullaan tänne. Ai se, joo no. Totta kai kun Joppi sen on rakentanut, niin... Ei ihmekään kun se on ruma. Jatketaan eteenpäin. Katopa Excel kohta mun talon katolla. Ei vielä. Mitä maksat tuossa kato? Mitä sä et ainakaan kato sinne heti? Katoin jo. Jyidis. Vilkasi. Se maksaa 50. Kallista tää Excelin katto. Jotain brikki. Jodi. Joten jotain savupiippuu sinne. Niin. Yhdestä vaille jäi tää blokki. Tai siis tää katto. Savupiippu pitää joka talossa olla. Näyttää hienoa. Ei mun talossa tarvi olla mitään savupiippua. Savu no, tulee ihan itsestä ikkunoista ja ovista. Aivan. Excelin talo. Palaa. Tuli on irti, missä on savupiippu. Ei semmoista ole suunnitelmissa. Sellaista ei ollut noissa piirustuksissa. No entä ikkuna sitten? No ei niitäkään oo. No niin, umpinaisia ikkunoita, josta ei päässä savu pois. Aivan. Emmoka siellä sun talossa vähän huono olla välillä. Sen takia ovea pidetään auki. Sen takia ovi on keksitty, Joppi. Aa, sen takia siinä sun talossa oli seinässä reikä. Jep. Tuuletusaukko. Helvetti, Excel. Mitä? Pilkkaatko mun suunnitelmia? Pikkasen. Näiden perusteella kukaan ei enää osta multa taloa. Jos mä suunnittelisin. Mä oon pakko tulla kattoo kohta sun talous sieltä, niin. Koska se kuulostaa tähän mennessä aivan erikoiselta. Mistä sinä tulet? Pysy siellä. Kato perkele, nehän antoi mulle... Mitä mä muuten kerroin mun talosta? Mä kerroin vaan, että se on savupiippu. No, tässä on laajennusta vähän sen tästä tullut.
Sulla on jotain random laajennusta siellä. Jumalauta! Mitä? Mistä toi hyppäs? Excel. Tämän takia Joppi minä sanon, että tuo minulle ruoka. Sen takia minä sanon, että tule hakemaan. Jumala auta minua tässä. Nope. Olis muuten aika törkeet. Oh, ei mä... Jes hyvä. Ai niin mä unohdin, että tähän on jäänyt nää... Mr. Skeletonin epäonnistuneet versiot. Mä en oo päivittänyt niitä. Mulla on itelle päivitetyt versiotkin niistä, mutta... Vähän kusasee tuo Skeletonin, kattokaa nuo kädet tuota takaa. Miten ne kusasee? Mä en oo huomannutkaan. Voisipa muuten heittää Creeperi tämmösellä kananmunalla. Se on ottanut... No otti se kyllä damake, eikö ei saa damake aikaa taida ottaa. Ei se damake auta, kyllä. Ani, no ei se ainakaan hyökkä, no mun kimppu, mut toi hyökkäs. Ui. Excel. Tavarat talteen. Jumalauta noi... CD. Joppi. Airfolle. Täällä räjähti jo. Ui, se pukumies siinä. Josta tuli mieleen, että tähän vois pistää vaikka... Paketti. No elää nyt Excel vielä lopeta. Lopetin jo. Nope. Täällä on puutu. Se oli siinä Joppi sitten. Mä pistin jo kirveen kaivoon. Okei. Okay. Kirves on nyt Joppi kaivossa. Okei okay, Excel. Mä ymmärrän välillä, että sulla menee huonosti, koska sä et välillä osaa pelata, mutta mikä... Hinku sulla nyt on lopettava. Jaa, noin. Se kun ehdi jo iloita, mutta yhtä tikkua vailla. No joo. Noin. Selusta on turvattu. Excel plus turvattu plus selusta. Ei tiedä hyvä. Kaksi kappaletta aitoja vielä sitten tuossa täydennä. Aitoja tähän tässä. Tuolta noin ei, ja... Ei oo menettänyt mun soihut. Tarvi lisää soihut. Noin. Täältä pääsee nopeasti pois, mut hitaasti sisään. Joku jyskyttää mun ovea. Sillä on asiaa sulla. No tule si... Ui, ei, älä sinä tule. Sinä voit. Asiaohjelma. Asiaa Excelillä. Ai mun creeperi on talossa. Creeperi on mun talossa. Vittu on mun talossa. Ui, just pääsin pakoon. Creeperi on mun takana. Creeperi on mun talossa. Creeperi, ai saakeli. Hei, älä nyt jynkkä siinä, me pois. Vittu mun sydän jyskyttää. Ei voi. Huh. Mä vohotan se Creeperi päivillä. Creeper on tapettu, se on vielä. Mitä? Sulla on pari spideria tuolla katolla. Varmaan 5 spideria tuolla sun katolla. No tää jotenkin vetää puoleensa kaikki monsut mun ympärille. Haista. Miel on ikseli. Minimpi syömiinsi. Silve. Älkää syökö mua, hyvä Joppi, tapanne. Ui, miksi se mua kattoo? Noin tuimasti aina. Mä en voi päästä mun talosta pois. Talosta. Ui. Ei noin saa tehdä, ei saa mennä piiloon. Apua. Tarvitsen vaan yhden puun pois. Tapon teet kaikki. Excel, sulla oli rautaa. Sulla ei oo rautaa. Sulla on kiveä. Sulla ei oo kiveä. Huh. Mä sun pois halunnut heittää.
Noni. Ei! Väärä materiaali. Sävyero. Noni, tää on valmis tää talo. Älä nyt perkele päästä ketään sisään. Kuseitusta. Eiks oo hieno talo? Yes. Onks sulla ikkunoita kenties? Rautaa! Missä? Uunissas. Mä sain tälle mieka. Joppi. Onks sulla ikkunoita? Talossa kyllä. Mä menen hakeen ne. Why don't? Äppäppä pistä te tuutte! Zonalla hallita tietenkin. Sostella laittamaan muutama soihdun katolla. Nyeh. Siitä tulee vielä semmonen hieno katto, niin ei sitä nyt jaksa vielä laittaa. Niin, se mitä muutin sanoin, laitan tänne maa alle menemään tuohon rautatien jossain välissä. Sä sanoit sen jo. Niin mä sanonkin. Niin sä sanoit sen toisen kerran. Niin, mä sanoinkin, että mä sanoin sen. Niin sulla on ovet auki tää sun talossa. No, kun mulla on se portti siinä kiinni. Niin. Mut ei sieltä kumminkään tuota se turvallisuutta. Tuottaa se. Ei tuota. Tuottaa se! Ei tuota. Exceliä turvatoimet. Mä tarvin turvamiehen tänne. Joo, no. On, meillä on rautaa kyllä sitä varten, että voidaan me tehdäkin. Pumpkinetkin löytyy, jos haluat. I need the bodyguard. No, pitääkö käydä tekemässä molemmille? Varmasti. Henkivartijat tuohon talon eteen. Mm. Ja katolle. Noni. No, ei itse meille tarpeeksi, koska me tarvitaan sitä rautaa kuitenkin niin paljon. Onko sun talo valmis? Aika lailla. Joo. Uusi creeperi. Ruokapuut. Oho, meni hiiri ulos Minecraftista. Mun talo ympyröi joka kulmasta mobeja. Ove jyskyttää. Spiderit kattoo länsisiivestä ja... Joo, ja creeperit myös sieltä länsisiivestä vähän kattelee sisälle. Ja... Tarvitsä apua? Ei, kun aurinko nousee. Se on mun apu. No, se ei palua creepereihin auto. No, en hyökkä kimppussilla. Lentäviin peeniksi. Käveleviin! Ei lentäviin! Sori, mä loukkasin sua. Ei ollut tarkoitus. Noni. Sitten mä teen... Perkele! It's a boom. No, siihen tuli tommonen ruma reikä. Uus spider. Uus creeper. Et oo yhtään kiva. Eihän ne oo. Ei! Tarvitsä suorastaan... Excel, tarvitsä suorastaan räjähtävää apuvoimaa pihasi kanssa? No en. Kato, kunnon sneak. Vittu. Meidän polku räjähti juuri. No, se on muutenkin räjähdetty. Räjäytetty siis. No, jos sitä fiksas tästä vielä. Oho. Oi! Sitä fiksas, oho. Oot sä ystävällinen nykyään sitten? No et ole nähtävästi. Oot sä ystävällinen? Ole itsinä ystävällinen. Kunnes hyökkäsin kimppuusi. Enkä mä nyt siellä Graveliä sitten jättynyt sinne meidän päätaloon. Vastaus on... No totta kai. Pitäisikö tiputtaa toi tonne? Sä oot ansainnut sen. Tipu sinne, paska! No sä kuolit siihen. Mä oisit jättänyt sen tonne hautansa. Tun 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 tun. Siinä on mun hauta jollekin. Vielä joku päivä mä hautaan. Excel on... Ei noin saa tehdä. Saa. Helvetti. Mä ajattelin, että mä voisin nyt alkaa tekemään demogaddo. Okei. Mä fiksaan meidän pihaamaa tätä vähän.
Mä en halunnut sitä räjähtävää apuvoimata pihan kanssa, koska ne on vähän... Ne pukumiehet ei muutenkaan saa tulla auttamaan, niin ne menee pukuun likaiseksi. Miks? Koska niillä on puku. Joppi, sä tarvit niille tehdä hansikkeet. Hansikat. Puhu edes suomea, Excel. No en. Tiedä. Hän on graveeli. Kuun tilauksesta. Tosin ilman lapiot. Mihin me semmosia lapioita tarvitaan? Yliarvostettua semmoista. Mä en nää Joppi sua. Hei, sä saat räjähtää tässä näin. Kaks miksukki. Mä elää sitten räjähtää, kuole siihen. Creeperi mokoma yritti kuseettaa mua. Joppi! Teit sä tähän ansa. Mä tipuin tänne alas, kun mä tein mun katto ihan rauhassa. Älä selitä. Jumping happily. Jaa, startaan. Mä tarvin kyllä aika paljon cobblestoneja. Mä käytän nyt nää cobblestoneet, joita mulla on. Joo, mä en sitä miten... Tuolla kulttuolla. No mitä? Ei mitään. Mä en oikein saanut selvä. No en mä sulle sanonut mitään. Niin. Tossa on kyllä tommonen nätti. Sä tuossa on koivumetsää tuolla kauempana. Siellä on kuusi metsää, siellä on aavikko ja tässä on tämmönen. Nimeltään Plains. Paljon siitä susta katosta vielä puuttuu tavaraa? Paljon. No joo, mä luulen, että sä tarvit niitä joskus. Kattoa siis. Meidän sä rakentatte tässä nyt. Ei, kun mä käytän nää cobblestoneet, mitä mun nyt tällä hetkellä on, niin sit mä jätän sen siihen. Ensi osassa sitten mennään hakkaamaan hieman lisää tuota... Hieman lisää cobblestonea ja... Tehdään tää sitten... Ei... Katto valmiiksi ja... Tehdään ehkä tuohon polku kiertää tuonne Excelin pihalle ja tuonne meidän kivikuutiolle on kummakin taloilta ja... No itseasiassa tein tän pää nytten... Näin. Oliks se siinä? No mun loppu cobblestone nyt kyllä. Siihen tarvii vielä varojoppi. Noin. Et sieltä haluu laittaa soihtua tänne. Tuohon soihtuu. No. Excel! Nyt ei mikään enää synny tänne. Niin. Noin. Se oli niinku siinä. No se oli tältä erää tässä. Excel haluaa siis kautta. Pitäis mun jää tähän ihan silleen niinku... Tämmönen. Kävikö mielessä? No ei tietenkään käynyt, koska Excel. Jätetään tää tähän. Noin. Joo. Se oli tämmönen ehkäpä tämmönen mukava pikku osa. 2. Ja talon lasit sponsoroi. Niin jop. Tää on kyllä hieno talo nyt mulla tällä hetkellä. No, ei mä nyt oikein tiiä. On tää hieno. On tähän omalla tavallaan nätti talo. Paska. Mutta joo. Periaatteessa aika tällä kertaa. Seuraavalla kerralla jotain erilaista. Oisko se nyt sitten Excel, että... Minä haluan sanoa se. Morjesta! Se on... Moro!